Tervetuloa taas kaikille Tervetuloa taas kerran Digimon World Data Squadin pariin. Ja nähtävästi tää tulee olemaan toisik viimeinen jakso. Todennäköisesti, koska mä oon nyt huomannut, että teidän tää näitten dunkkujen niinku kokonaisuudet, että mä niinku pyörin tän koko reissun niinku näissä dunkuissa läpi, niin se ei ole välttämättä niin mielenkiintoista katsottua, koska mä vaan koitan etsiä itselleni paikan, missä mä niinku, miten mä pääsen etenemään sinne bossille, joten sillä tavalla, että tää todennäköisesti tulee olemaan sille, että tässä jos mä nyt pyörin vielä tässä dunkussa, katsotaan kaikki uudet digimonit, jotka täällä tulee vastaan, ja sitten vielä niinku, wow, ei kyllä pidä totea, niin sitten katsellaan vaan, ja sitten varmaan seuraavassa jaksossa tapellaan bossia vastaan. En ole varma vielä siitä, miten mä oon sen päättänyt tehdä, mutta jos täällä siis tulee jotain siistiä vastaan, niin tottakai mä sen näytän teille. Mutta ensin me katsotaan siis kaikki uudet digimonit, tämä on jo vanha tuttu tapa tehdä nämä uudet dunkut, mitä mä oon huomannut. Haa, täällä on tämmösiä. En tosikaan muista nimeä, mutta hei, se on Lady. Here's a lady. Katsotaan ensin, mitä se, miten se kestää. Lady Devimon. Joten ollaan tosissaan tosi lopun lähelle, joka on tosi mielenkiintoista. Niinku taas silleen, ui vitja, niinku me päästään. Warp, warp. Mä unohin. Tää en oikeastaan muistanut. Näköjään Lady Devimon on tämän Digimon-maailman Abra. Koska Abra on semmonen, että joka on vaan silleen, lol, häh, minäpäs varpaa pois tästä, koska vittu, whatever, mä en halua, että niinku, kukaan nappaa mun, mutta tässä ei snapata Digimonin mitä ihmettä. Joten, katsotaan. Werkarurumo Black. Täällä sit tosissaan on nyt näitä Ultimata Digimonia nyt enemmän tosissaan. Wow, peli, mitä? What, älä kaadu, no, hyvä. Ei se kaatunut. Ollaan tyytyväisiä siitä. Koska mua pelottaa niinku joka hetki tämän pelin kanssa, että tää kaatuu. Kattokaa nyt, mitä ihmettää tehtyy, wow. Kestä sen hetken, että mä saan pelattua tämän pelin läpi! Mitä tässä tapahtuu? Voitko oikeesti rauhoittua? Pleikkari, kestä edes sen hetken! Liikaa vitja asioita nähtävästi tuolle pelille, että mä ei pysty vitja... Tää ei pysty handlaa näin paljon kaikkea, varsinkin lopun alkua, niin tämä ei pysty tajuamaan, mitä sille what ja what. Aini tuo se toi Agumon, totta. Joten isketään toi Agumon ja vain päähän. Joo, Forbidden Temptation, mä tiedän. Sori, minä tässä samalla kahtomaan yhtä juttua. No ei, se kuoli yhdestä! Sori, mä oon huono tässä. Mä oon idiotti. Mun pitää... Noni, okei. Okay. I'm done. Mä tein yksi tärkeä juttu tuli tohon mulle toiselle monitorille. Plop! Lopahti ja mun piti se katsoa, joten paattelin siis, nyt keskitytään vaan peliin. Okei, eli tässä paikassa taisi olla taas kerran pusleja. Totta kai, koska melkein joka hemmetin dunkussa on ollut niitä pusleja täällä. Kutskene! Kaikki tykkäämät Kutskene. Joo? Silleen, miksi toi mulle toi näytti, niinku what the fuck? Oh my god, on vielä vaatui. Mutta minne se meidät viekään, sitä ei kukaan tiedä. Paitsi kohtaan myös nähdään kuitenkin. Niin mä ajattelin tehdä tästä... Pitäisikö meidän yrittää? Tapella tuota vastaan. Yrittäänkö? Yritetään tapella tätä vastaan. Mä en kyllä tiedä yhtään, mitenkään vahva... What? Okei, okay, tää kerkis tulla näkee tappelu! Mä en muista, että ollenkaan täällä on näitä jotain random digimonoita. Eikö niin, se on tää yhtään tappelu. Okei, okay, niin me katsotaan, mitä me pystytään tekemään tälle. Goalmon! Niin tuotta... Mä ajattelin tehdä tästä videologi tästä, mutta sama se mun sanon tässä, eli... Mä ajattelin niinku tehdä siitä videologi, että... Te ootte varmaan huomannut se, että mun videoitte niinku...
Herra jumala tää. Okei. Okay. Tää näköjään joku välibossi. Orre, hyvä tietä. Joten tuota... Niin te ootte varmaan on mun videoitten niinku tulo on niinku silleen hidastunut vähän sen, että mä en enää saa tehtyä niin montaa videoa, kun mä haluaisin tehdä. Ei se johtuu siitä, että mulla alkoi tässä työt ihan vähän aikaa sitten. Jeeeeeei! Työtä! Niin mä en yksinkertaisesti kerkeä enää nauhoittamaan videota niin paljon. Tai no ehkä nauhoittaminen onnistuu, mutta sitten myös samalla mun pitäisi niinku editoida videot. Tasapainottaa mun sosiaalinen elämä ja koulu, niin tästä ei, siitä ei oikeesti tule mitään, jos mä yritän tunkea ne kaikki yhteen samalla tahilla, mitä mä aikaisemmin pystynyt, joten mä pahoittelen siitä, mutta mä uskon, että ymmärrätte kuitenkin sen, että hei, kun mä nyt sain ton työpaikan, niin mä tiedän, että mä pystyn itteeni supporttamaan paljon paremmin kaikissa niinku budjeteissa ja näissä, että en joudu niinku elämään kuin... Eli voisin niinku periaatteessa elää kuin normaali ihminen toisin sanoen, elikkä niinku en joudu niinku opiskelujen aikana niinku tappelemaan niinku rahasta, että ai vitsi, mitä minä voin käyttää ja mihinkä, niin se ottaa mua siinä mielessä ja... Mitä mulla on suuri idea niinku just kunhan rupee niinku se pyörimään se palkkaa vastaamaan, mä rupeen säästämään esimerkiksi mun PC:n upgradeaamiseen ja... Niinku sen tyylistä, että mä niinku dikkaan paljon ostella elektroniikkaa ja vastaavaa. Elektroniikka on mun niinku täysin toi heikkous. Et mä rakastan uutta elektroniikkaa, kuten esimerkiksi ensi kuussa eli 13.2. tulee uusi 3DS myynti, niin mä todellakin on aikomassa säästämässä siihen rahaa. Koska sillä samalla päivänä tulee Master Hunter ja silloin voin kyllä taata sen verran, että mun sosiaalinen elämä kuolee niinku. Monster Hunter on ollut semmonen pelisarja, jota mä niinku on digannut pelata. Siis Monster Hunter on ollut en aikaisemmin koskenut paljon mitenkään, ennen kuin kolmonen tuli 3DSille ja Wii Ulle tuli se 3 Ultimate. Me innostettiin kaveri porukalla, niinku esimerkiksi Karskan kanssa, joka kuuluu siihen meidän peliporukkaan, niin me innostettiin sit pelistä silleen, että hei, pelataan tätä ja kokeillaan, niin sitten me kaikki niinku me vaan rakastuttiin siihen peliin ja sit me ollaan niin tohkeissa niin nelosesta, kun se tulee 3DSlle, me ollaan silleen, vittu, tätä me pelataan sitten ihan niinku kunnolla, ihan niinku paiskotaan seiniä, vittu, että me saadaan se peli itsellemme, niin mä oon oikeesti ihan super tyytyväinen siitä, että oi jumala, otetaan tämä on. Niin tota, me ollaan ihan super innokkaita siitä, että me pystytään niinku pelaamaan sitä ja sit me todellakin me kaikki hankitaan se silloin julkkaripäivänä, niin tota... Siit tulee olemaan oikeesti ihan tosi nastaa. Ite tulee... What? Mä luulen, että täällä oli Digisol Charge yhtäkkiä, mutta se olikin tottakai ite meistä. Oikein täällä mitään tosta chargea suoraan, koska mä en halua kuitenkaan, että nyt tää kuolee. Mä uskon, että vielä meidän... Shinegrem on seuraava. En usko ainakaan, mutta saa nähdä. Joo, ei oo. Täällä olisi kyllä ollut G-hiili, joka olisi ollut tosi hyvä, mutta antaa olla. Mä nyt haluan vaan hoilaa tän Goalmonin. Eli tää todennäköisesti ei tule olemaankaan toiseksi viimeinen, vaan tää tulee olemaan kolmanneksi viimeinen, koska mun pitää kuitenkin käydä tätä dunkkuakin läpi vielä tässä jakso jollain verran. Jotenkin, en mä tiedä. Kertokaa työ, millä tavalla työ haluatte nyt tän tehdä, että kun mä nyt oon hoitanut tän, en mä tietenkään lopeta jaksoa tähän, mutta tota... Yeah! Niin... Haluatteko te nähdä tätä dunkun läpi asti vai ette, koska mä ainakin... Harra jumala, XP! 10 000 XP, nice! Niin... Haluatteko te nähdä tän loppuun asti vai käykö teille se, että mä niinkun... Nyt näette mitä näette tästä? Remove! Ja tota... Haa, tiks kauan kaupen meni, se on aivan no niin, justi. Niin, niinku haluatteko tehdä nyt tän dunkun kokonaisuudessa, vai haluatteko te oikeesti vaan nähdä sen, että mä vedän tän niinku offscreen läpi tän... Hetkinen, mikä tää juttu tässä oli? Ei, tää oli tää sama! God damn it! Onneksi tässä ei tuu niinku vihollisia vastaan. Pystykö tässä tekemään eri
yhteyksiä. Nope. Joten mennään takaisinpäin. Niin haluatteko te nähdä tämän dunkun vai ette? Vai haluatteko te nähdä, että mä menen suoraan sinne bossiin seuraavassa jaksossa? Ja kertokaa ihmisen meidän diggai sitten ideasta. Tai minkä te haluaisitte nähdä. Joten katsotaan, tuleeko tänne muitakin kuin jotain demi-demimoneja vasta, jotka vaan juoksee karkuun sille löl. Eikö olihan tällä? Täällä oli Were Garurumon ja toi aku, mutta mä unohdin jo nyt niinku. Näkee, että mä niinku palaan niinku koulu plus työ plus sosiaalinen elämä, niin ei oikein niinku mene hyvin yhteen. Mulle pitkään aikaa ollut tämmöstä niinku tahtia. Vaikka koulussa on ollut suhteellisen rentoa, ei sen puoleen. Mut siinä on se, että mulla ei ole vähän aikaa nyt ollut semmoista kunnollista niinku things always have a certain order. Niin mulla ei oo ollut semmoista, miten se sanoo, aikataulua niinku mun elämällä nyt vähän aikaa sille, että mä oon ollut niinku töissä, koulussa ja sitten muuta. Niin se on niinku, se on tosi jännää nyt tää testata taas tää, miten mä niinku nyt sopeudun tällaisia vastaavaan, niin tää on ollut tosi kivaa niinku itelleni, ja tää auttaa mun kasvamaan ihmisenä taas lisää, niin on digannut. No Keramonin tais olla, olitähän ne champion tossa digannut. Ne oli siinä ekassa Digimon leffassa, joka tuli. Se eka Digimon leffa oli tosi outo. Siinä on minkälaista yhteneväisyyttä tarinassa, mutta siinä oli se itse animaatiotyyli oli ihan jumalattoman sulava ja nätti. Tikkasin siitä niinku animaatiotyylistä, mutta sitten itse tarinasta mä en yhtään viitannut siinä leffassa, kun siinä ei ollut. Oliko sille, siinä oli niinku, siinä oli yksi, sitten oli toinen tarina, siinä on niinku kaksi tarinaa. No mikä sulla on olo tää? Strong? No miksi? Jos niinku olo, että on strong, niin sitten miksi on niinku silleen, että no, minä en iske ketään? Mitäs mun piti ikään silloin? Silloin mun piti varmaan pushata. Pitäis olla bushia, eli mun pitää vähän niinku työntää sitä, että hei mehän! Niin mehän hoidamaan asiat, että älä nyt oo tommonen nössö ja yritä karkuun juosta. Typerasema. Katsotaan sitten mitä kerran mun tekee tämä oikein. Crazy Kingle, vetkä mikä iskun nimi nolla. Varmaan jos olisi iskenyt Taumoni, jos olisi ollut. No, nythän se nähdään näköjään. Okei, ei sitten näkee Taumonikaan tein mitään damakea. Okei. Tää on niinku just tosi outoa näissä dunkuissa, että nää. Musta tuntuu näissä dunkuissa itseessä, että mä oon tosi ylilevulettu, koska nää niinku nää tietyt nää random encounterit, niin näitä minkälaista damakea. Mut sitten taas niinku bossit on taas sitten niinku suhteellisen vaikka niinku haastavia siinä mielessä. Niin mä en ikinä tiedä, onko mä ylilevutettu vai en, niin se on niinku hauskaa siinä puolesta. Mä tämän jakson puhunut tosi paljon. Mulla ei ollut oikeastaan yhtään fiilistä niinku nauhoittaa, kun tää on tosi myöhään nyt illalla, että mun pitää melkein heti tän jälkeen editoida, että mennä suoraan nukkumaan valmistautumaan seuraavaa päivää. Ja ei se teille tietenkään näy, koska te näette tän varmaan joskus päivänä tai aamusta tai whatever, mutta mä oon menettämässä mun tatsi näin videota tekemisen ihan niinku kokonaan. Mulla ei enää oo semmonen. Tää niinku kaikki nää asiat, mitä mä oon selittänyt, niinku on niin kasautuu yhteen semmoksi palloksi pitkään, joka on niinku. Ja mä oon siellä kaikki keskellä, mä yritän kaikki niin silleen, että mä yritän siellä keskellä vaan olla ja niinku vaan tasapainottaa asioita. Niin. Oi voi. Mä oon menettänyt mun jutun tästä. Mä paattelen tästä jaksosta ei oo. Tässä jaksossa ei oo mitään järkeä. Tää jakso niinku. Mä ajattelin, että mä nimeen tän jakson lopun aluksi, mutta ei tää nyt passaa, koska tää ei oo siis tosissaan varmaan ehkä viimeinen jakso, en mä tiedä. Niin, lopun alku mulle periaatteessa, mitkä mä en osaa puhua enää ja vastaavan. Mä ärsytän kyllä, kun Taumon, sillä ei oo oikeesti nyt minkäänlaista niinku superdamaakea, niin mä oon vähän säärsyttä. Taumo on niinku. Mun pitäis saa vielä Taumun kehitettyä joskin siihen megatasoon. Mä ehkä silloin tuntisin itse niinku täysin varmaksi. Mä oikeastaan nyt tunnen jo nytten aika itsevarmaksi sen bossin suhteen, että mä en todennäköisesti pärjättäis sille. Joten päästiin tänne ja sit mennään suoraan seuraavaan paikkaan.
Eli kuten näet, täällä on näitä eri ovia, johon pitää laittaa tommonen erilainen just jewel, minkä mä sain siltä Goldmanilta. Niin mä laitan se aina ovea ja sit ovi avautuu ja sit siellä on uusi juttu ja... Ei oo mikään super siisti puzzle, mutta on se kuitenkin jotain. Et se ei oo vaan niinku läpijuoksu dunkku vaan, koska viimeinen. Tää isku muistaisikö tehny minkälaista samaa, okei. Okay. Miks teille se on tollanen isku? Mitä mä niinku haluaisin mukaan saa tuolla aikaiseksi tuolla iskulla niinku? Ja miksi nyt Shine Cream on ekana eikä Talmon? Mä en välillä ymmärrä kyllä yhtään näitä niinku näitä vuoreakka. Mä en oikeesti välillä ymmärrä tätä koko peliä ollenkaan. Mä välillä ymmärrän itse, niin miten voitte olettaa, että mä ymmärrän jotain peliä? Oh, mä en tiedä, mä... Montrus on hullu. Minkä värissä se jewel oli edes, minkä mä sain? Mä en kaatunut niin tarkasti. Oliko se tää? Oli, se oli sininen kyllä. But let's go! Uusi ovi ja uudet kujeet. Vitsi, tappelu suoraan chestissä. Mä olisin vaan halunnut sen jutun, mikä se chestissä oli. Näet! Se on tosta vähän niinku super siisti numemon. Whatever, niinku... Platinum, sä oot nyt Platinum numenon. Numenon. Niinku näette niinku, että miten mä vähän niinku... Mun ajatus pyörii niin monessa asiassa, mä en osaa enää puhua. Okei. Okay. Saa, käy damage oli kyllä, eli ei tääkään kestä paljon mitään. Please hoitele se, koska mä haluan nyt oikeesti sulle antaa nää tapoa suurin piirtein. Hyvä crit, vaikka myöntä. Että tää on mun näitä... Mahdollisimman paljon näitä KO-ta. Miksi sillä on ne poison? Mistä se sai poisonin? What? Sillä on nyt poisoni. Ei siis sen puoleen, mä muistan, että mä oon ostanut niitä mun... Näitä on ihan ostanut hirveästi, mutta missä vitun välissä sai poisoni? En ymmärrä. Mä otan se chesti ees. I'm gonna quiet out of here, hyvä. Pitäisikö meidän käyttää low encounter key täällä? Me päästään ihan vähän niinku jonnekin suuntaan. Tuossa low encounter, noin. Se on käytetty ja... Shinegrem on jostain syystä ottanut damageen. Ja huomaa niinku... Mä en edes osaa niinku... Mä en seuraa peliä, kun mä juttelen teille niin hyvin. Mä katon sitä, mut mä en niinku rekisteröi mitä siitä tapahtuu. Oh, voi vittu mä oon. Raunia. Ja taas, Sagli pitää olla koko ajan pushaamassa Sagli Roseemon. Siku vois olla semmonen itemi tai kyky olemassa, että pitää kaikkien Digimonien sen ajatusmaailman siinä yhdessä samassa. Ja mä ymmärrän sen, että se tuo niinku NS orgaanisuutta ja silleen hei, nää Digimonit on oikeesti niinku oikeita eläviä, niinku eläviä, mitä lie, monstereita, joilla on niinku tunteet ja... Siis... Jääkö nää niinku nää vastustajan Digimonit nää niinku tajua, että niinku mäkään en yritä ees, tai mä yritän parhaani olla niinku... What the... Mä yritän parhaani olla niinku viihdyttävää ja vastaavaa, mutta mä en vaan nyt onnistu siinä, ja tää koko jakso on yks fiasko. Fiasko, onks se sana, vai onks se fiakso? Ei se on fiasko, pakko olla. Niin, oh. Okei. Okay. Oh. Eli me nyt päästiin tästä tänne. Ja tosissaan, me ei voitais lopettaa tämän jakso tähän, joten... Joten kiitoksia, kun olitte mukana. Kertokaa se, että haluatteko te nähdä muuten tän dunkun nyt kokonaan vai ette? Vai haluatteko te nähdä, että mä menen suoraan sinne bossille, että me tapellaan sitä bossia? Niin kertokaa se, mitä dikkaisit siitä, niin... Ja... Tuota... Ei mulla oikein muuta. Kiitoksia, kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, pariksi tykkänoppi tuolla alhaalla arvossa torrellassa teette. Muistakaa videota, kaverit tuttas kellemaan ja muistakaa myös tilata mun kannalta. Te tiedätte, minkä minulla tulee uusia videoita ja nähdään taas ensi kerralla ja se on. Moi moi!